Joo, meikäläinen ja Tsiat, tervetuloa uuden Hunger Games-videon pariin. Pelaillaan Mineplexissa Shadereillä, mapissa Aztec Island kitillä Barbarian, ja koetaan voittaa kaikki täällä. Ja tosiaan Shadereit toimii tällä kertaa Sildursin shaderit. Mä kohta näytän tuolla shader-pakissa, miltä se näyttää, ja joo. On mulla muitakin shadereit, mutta ne ei oo niin nättejä kuin tää. Esim. On noin. Mikä Kildus vai mikä se on, se yksi. Se on ihan suht ok, mut se on vähän turha valosa. Tai siis keltainen silleen. Rekt. Toi oli hyvin. Toi oli tosi hyvin rektattu kyllä nyt multa. Mä oon niin hyvä tässä videopelissä. Joo. No, mutta tosiaan jotkut saattaa miettiä, että etsi hei, mites sun FPS nyt niinku... Mites sun FPS sanoo, kun sä kuvaat shadereillä? Mulla on tosiaan graphicsitkin fansyllä ja kaikki niinku... Ja siis bitrateikin 80 000. Niin saattaa vähän niinku tietokone kohta sanoa itsensä irti. Mutta ei. Tosiaan meikäläisellä on tällä hetkellä 115 FPS. FPS vaikka mä kuvaan OBS:llä bitrate 80 000. Se on aika korkea bitrate kyllä. Mä en uudelleen skaalaa ulos tullut tähän, silleen 1080p, koska mun monitori on 1366x768, niin se on silleen saattaa vähän olla huono se uudelleen skaalaus, mutta nyt vähän droppailee FPS jotenkin. Laittais render testaan se vähän tuohon. Okei, toi oli rekt. Mä en tiedä mikä se on, mutta tää uskone. Aina kun mä fightaan, niin mä vaan niinku vedän semmosia jaettavia streifejä ja rektan kaikki. Mitä mulla ei ole kenkiä vielä? Mitä? Missä mun kaikki kengät on? Voinko mä vaan heittää ne ulos? Ulos, pois. Mikä ulos? Herranjumala. Vitsi mäkin osaan tätä Minecraftin sanastoa. Tai ihan suomen kieltä. Tosi hyvin. Mä en tiedä mikä tässä on, mutta nyt vähän tuntuu niinku silleen tippuvan toi FPS. Kyllä se kohta varmaan siitä. Nyt rupes kone hyrräämään kunnolla, toivottavasti se ei nyt pidä mitään erityisen kovaa ääntä. Tuskinpa. Se on loppujen lopuksi aika hiljainen tuo legioni. Okei, mä tykkään näistä liaaneista. Näissä on jotenkin, tähän tulee semmonen kuviointi tohon kiveen ja tohon kaikkeen tonne taakse. Se on aika jännä. Se on aika nätti mun mielestä. Aika nätti, mutta FPS koko ajan pysyy yli 100 melkein. Se on ihan hyvin. Mut joo, saa tosiaan laittaa kommentteihin jotain shader-ehdotuksia. Ja ylipäätään ehdotuksia, kannattaako meikäläisen käyttää shadereita. Tää on kumminkin semmonen aika tumma mappi, niin saattaa vähän näyttää videolla hupsulle. Mutta toivottavasti nyt ei liian. Molemmat mua. Ouch. Toi muuten sattuu yllättävän paljon, kun kaksi tyyppiä mua vaan samaan aikaan. Ja toisella archeri. En mä tiedä, onks molemmilla jopa. Lol. Oh! Team Rekt. 2v1. Etsiviä. Mitä toi supli tekee tuolla puussa? Mitä ihmettä? Miksi se on tuolla puussa? Mä en ymmärrä. Oh god, aika jännä. No mutta meillä nyt on kompassia kyllä, että se on aika uusi juttu. You look a lot older than that. Lol, but I got you that flow. Okei, jännä. Toi MC Lavin 69 niin näyttäis, et se olisi niinku pelissä, mut ei se oo. Meitä on kaksi pelaajaa enää tosiaan jäljellä. Stone Swordit. Toi näyttää niin paljon Iron Swordilta, että et uskokaan. Se on.
Joo joo. Olisiko se mennyt tänne? Katsotaan mitä FPS sano. 29. Kuulosti siltä, että joku olisi avannut chesti, jos ei ole vieressä. Ah, tuolla! Hei, se tyyppi on tuolla! Moi! Mä en päästä sit ylös. Mitä? Mun FPS vähän droppas. Ja mä en pystynyt käyttämään mun barbarian abilityä. Okei. Okay. Mitäköhän se tekee? Mä en kyllä näe sitä missä. Jännä. Ah, siellä portautu tänne varmaan. Ja siis jos sä pyörit tuolla mapin yläpallien kauan, niin teleportaa automaattisesti tänne. Okei, toi on tosi huonoilla kamoilla, se varmaan heittää mua teidän teillä koko ajan kohta. Saa nähdä. Joo, GG, se oli hyvä peli. Kiitti kun katsoit tätä videon, toivottavasti tykkäsit. Jos yhtään tykkäsit, jättäkää tykkäsit, tilaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään tosiaan seuraavassa videossa. Joten se olisi siihen asti. Ciao!